Tämän päivän teema on hyvin simppeli. Me lähetettiin mereltä tällaisten kaislikoiden lähettyviltä sellaisia vesikasvatusspotteja ja korjatettiin sieltä niitä körmyniskoja. Tällaista on tullut jonkun verran harrastettua merellä ja tää on ollut välillä aika tehokaskin tyyli. Yleensä ahvenia varmasti löytyy tällaisista paikoista, missä on kaislikkoja ja sitten vesikasvia vielä sen edustalla. Se, minkä kokoista se on, sitä vaikea ennustaa, mutta tällaisista poteista on mahdollisuus saada oikein hyviä saaliita. Joten lähdetään etsiä niitä oikeasti körmyniskoja tänään. Tulkaa messiin. Mä ajattelin käydä tsekkaa ihan kusimatalaa nyt, että mikä meininki siellä on. Oho, nyt on hyvä. Herranen aika sentään, mitä ahventa. Eipä tätä aikaisemmin kyllä tolleen käynyt. Tänään on ollut kyllä tarkka tosta morrin väristä. Okei, mä en oo selvästikään eka, joka on tällä spotilla. Tätä kasvijuttua me halutaan just löytää. Tää on ollut tosi jees. Ahvenet tykkää olla tällä lähettyvillä. Mä ajattelin mennä pikkasen tästä vielä eteenpäin. Tässä on joku muutamia reikiä, joku tehnyt aikaisemminkin. Vähän vanhoja. Ei oo ihan hetki sitten käyty, mutta kuitenkin. Punainen morri on ollut kyllä viime aikoina aika tehokas. Laitoin siihen vähän noit survareitkin. Meni ihan murskaksi. Ne on aika herkkiä menee rikki noin survarit. Katsotaas. Kyllä siellä kala oli. Ei noussut tuohon tasuriin. Tai nousi, mutta ei ottanut. Katsotaan mikä reaktio. Luulisin, että tähän komboon nappaisi, jos ne on nyt yhtään otillaan. Voi olla, että joudutaan taas ottelemaan hetki, että ne rupeaa syymään. Ja sieltä nousee vauhilla. Oi! Oho! Se on ihan ruokakala. Katos perhana. Ihan nätti ruokakala toi oli ainakin. Positiivista, että heti ekalta reijältä vielä ei tästä tullut kauaa kykittyä. Varmaan muutama minuutti ja sieltä nousee hirveällä vauhdilla. Eikö? Nyt tulee vauhdilla. Joku siinä nyt on, että ei oo ihan. En tiedä, onko morrin väri sitten pikkasen väärä. Kyllä tosiaan nättiä kalaa on nyt holleilla, voisin näin sanoa. Lähdetään tuolta pohjasta nostaa. No, tulkaa. Kokeillaan toista väriä. Jos ne ottais tuohon papukaijaa vaikka. Laitoin tasurin ja kyllähän ne sieltä tulee. Katsotaan lyökö. Noniin. Oho. Katos jaa. Se olikin särki. Matalas noinkin jumpauttaa aika kovaa. Vaihoin morriin tollaiseen metalliseen. Niin. Oho. Katos. Siinä on nätti ahven. Ihan komia. Okei, vaikuttaa nyt siltä, että aloituspaikka on ainakin aika hyvä. Eli mä aloitan sillä, mä teen 3 reikää sellaiselle alueelle, mistä mä nyt päätän aloittaa kalastuksen suht tiheästi. Sanotaanko 10-15 metrin välein ehkä ihan maksimissaan. Sitten mä käyn ne läpi. Ja sit jos, niin kuin tänään sattui löytymään kalat, että siinä oli suoraa meininkiä, niin sit mä kyllä pysyn nyt tällä alueella ja mä tein uuden reijän, kun tossa loppui vähän syönti, niin ihan tohon lähelle. Ja vaikuttaisi, että tää on nyt sellainen päivä, että
pienikin tuonne reijän muutos johonkin suuntaan voi aiheuttaa sen, että sieltä löytyy taas kaloja, jos yksi reikä hiljenee. Ja välillä tuntuu, että on tollaisia päiviä, välillä taas pitää tehdä isompia siirtymiä, että ne kalat niinku liikkuu. Ja mulla on pieni teoria siihen, miksi tämä pienen siirtymän juttu voi olla hyödyllinen. Ja se johtuu tästä vesikasvispotista, koska tässä on nyt selvästi sellainen läntti vesikasvi tässä Kaislan edustalla jossain. Niin mä veikkaan, että kun sit tulee muutama kala tai ne kuulee melua, niin se parvi vähän säikähtää. Mutta niillä on niin paljon suojaa tässä, että ne liikahtaa vaan pikkasen siellä vesikasvin seassa. Että niillä ei tarvitse liikkua paljon, että niillä tulee taas turvallinen olo. Kun taas sitten, jos ollaan esimerkiksi jossain isolla järvensä tai kirkkaalla vedellä, missä niillä ei ole mitään suojaa, ne vaan suhaa siellä ympäri ämpäri, niin sitten jos ne pelästyy, niin ne lähtee kunnolla kauemmas. Että tämä vesikasvi tavallaan antaa ehkä pikkasen anteeksi, tai näin mä ainakin kelaan sen, että jos se säikähtää se parvi, niin se ei lähde mihinkään satojen kilometrien päähän, vaan se pysyy tässä jossain holleilla, ja siksi usein se pienikin siirtymä voi aiheuttaa sen, että niitä kaloja taas löytyy. Ja vaikuttaa, että tänään on se päivä. Joten luultavasti pysytään nyt täällä holleilla, ellei tästä käy jotain dramaattista, koska siis eka kala heti, boom, nätti ahven. Sitten toinenkin tuli siinä ja kaikui näkyy ja hyviäkin kaloja näkyy kaiussa, niin tää vaikuttaa nyt erittäin hyvälle. Olisiko nyt isompaa? Sieltä tulee seuraava. Ui, se tuntui hyvältä. Oi. Niin. Toi oli aika hyvä oivallus. Nyt muistui mieleen toi tällainen pohjatyyli, että välillä kannattaa tai niinku hakkaa pohjaa tuolla morrilla tai tasurilla tai millä ikinä. Se vähän pöllyttää siellä pohjaa ja saattaa houkutella kalat iskemään. Nyt mä pikkasen pomputtelin pohjas. Ja sitten sen jälkeen mä pidin sitä ihan siinä pohjalinjassa. Ja kävi tärppimässä, sen jälkeen tuli toi muutamat hyvät kalat. Ja mulla ei nyt näissä kaikissa vaan voisi ottaa filmikärkeä, kun mä onnistunut rikkomaan. Esimerkiksi tässä on poikki, mutta toi oli kultaakin arvokkaampi toi filmikärki, että huomasin tärpit, koska se makasi siellä pohjassa. Pikku tuuli tähän näin, ei huomannut niitä tärppejä ollenkaan, paitsi kun pikkasen filmikärki värähti ja vaikka siellä on aika iso ahvenkin. Et ne ottaa sen tosi varovasti. Monta kertaa kun mä oon kuvannut veden alla noita kaloja, niin mä oon huomannut sen, että mulla ei ole vavas ollut minkäännäköistä tuntoa eikä visuaalista havaintoa siitä, että kala tärppäs, kun se on käynyt ottaa sen suuhun. Vaikka kamera veden alla on näyttänyt, että se on ottanut sen suuhun, mutta vavassa ei ole näkynyt mitään. Eikä tuntunut kädessä. Ne ottaa sen välillä, ne on siinä, tulee siihen morrille ihan paikoilla, imasee sen tavallaan, että siinä sitä kalan painoa, kun ne tärppää, ne vaan avaa sen suun ja se jotenkin se virtaus imee sen niiden suuhun ja sitten se vaan on siellä. Sitten ne ei edes liikahda välttämättä. Mutta sitten ne sylkäsee sen jo pois, ne huomaa, että okei, tää ei ollutkaan safka. Niin siinä pitää olla tosi tarkkana välillä. Välillä jos on huonompi syönti. Tietty joskus ne sitten lyö ihan täysiä kiinni, niin silloin sille ei ole niin väliä. Mutta huonoin päivin toi filmikärki on kyllä pelastava. Ui. Nyt on hyvä. Aha, okei. Sellainen kaveri tuli sieltä sitten. Pienimuotoinen pettymyslahna on tosta nyt iso ahven noussut avannosta, niin melkoinen jumputus. Tärppi oli kyllä, että olin ihan varma, että nyt on parempi ahve, mutta lahna se siellä. Ei se mitään, ihan nätti kaveri. Varmaan tollanen joku 0,5 kilon lahnan lapukka. Mitä taas tää isoin? Tää on ihan nätti. Nätti ahboree. Sehän on 32, melkein 33 senttinen. Tosi nätti fileekala, erittäin hyvä ruokakoko. Pari tällaista isompaa nyt tullut, muutamia pienempiä. Nyt vaikuttaa hyvältä. Kyllä tällä yksitellen tänään kaivetaan tuolta, mutta ainakin niitä on kuitenkin jollain tavalla syönnillä. Oho. Noniin. Hennosti ottaa ton morrin suuhun, ettei ole kyllä millään raivolyönnillä. Niin. Oho, nyt on hyvä.
Onko lahna? Oh. Holy shit, mikä lahna. Herranen aika sentään. Kyllä toi aika kivasti jumpauttaa tuollainen lahna. Lahnat sen kasvaa vaan. Tää alkaa olla, tää on ainakin puolikilonen. Varmaan ylikin. Komea kaveri. Ihan pienen. Ei! Joo. Eipä oo tätä aikaisemmin kyllä tolleen käynyt. Aika nihkeä juttu. Hanskakin sopivasti märäksi. No, sellaista. Komea ahven se ainakin oli. Ois kyllä kelvannut kotiin viedä. Nyt tulee taas. Seuraavaa. Ai kävi. Oli. Oli ihan ok. Voi hitto. Nyt nousee vauhti. Sieltä vähän pienempi. Tässä on niinku ihan eri meininki. Nää niinku hakkaa nyt oikein kunnolla. Noniin. No, päästään nyt nää pois, kun meillä on jo ihan hyvin. Jos otais pari sellaista nättiä filekalaa vielä, niin se kelpaisi. Tossa nyt on tähän mennessä kalat, mitä on tullut. Ihan perus hyvää safka koko. Tällaista mereltä yleensä tulee. Vasta 200 rammasta ja sitten on tää yksi vähän isompi kaveri, joka tosiaan... Niin, ja sitten meiltä pääsi se yksi. Se oli vähän pienempi kuin toi karkuu, mutta tosi hyvää safkakalaa. Mä saan jo näistä ihan hyvät ruuat, mutta koitetaan saada vielä muutama vähän tän tyyppinen kaveri. On kyllä ihan hyviä ahveri nyt tuossa alla. Äkkiä vaihto. Tässä on pikkasen pidempi jakso, mulla on muutamia ei ollut niin paljon actionia. Ehkä voi olla joku pieni breikki niillä meidän syönnin suhteen. Mä ajattelin käydä tsekkaa ihan kusimatalaa nyt, että mikä meininki siellä on. Se voi olla välillä ihan jees. Käydään siellä nextiin. Ja jos oot uusi kanavalla, niin muista ihmeessä laittaa kanavatilauksen, jos sisältö miellyttää ja jättää videolle tykkäys. Se on ilmainen tapa tukea meikäläisen tuotantoa. Arvostaisin tosi paljon, että voisi laittaa tilaukseen. Kiitos kaikille, jotka on tähän mennessä tilannut. Arvostan tosi paljon. Nyt jatketaan hommia. Wow. Mitä äijä? Meidän pieni sisäpotero ei tällä kertaa tuottanut saalista, mutta noin kansi kyllä aina kokeilla. Ne on vähän 50-60, että toimiiko se, mutta ne voi välillä olla tosi hyviä, jos kala on tuossa kaislan sisällä. Mutta palataan nyt tuohon meidän original spottiin. Siellä oli selvästi paras meininki. Siellä on varmasti meidän parhaat chanssit saada lisää ruokakaloja. Meillä on ihan hyvä saalis tähänkin mennessä, mutta jos vielä muutama paremman sais, niin se olisi kyllä nättiä. Mennään sinne nyt. Iltasyönti. Niin. Vähän tukevampi särki sieltä sitten. Joo, hieno kala. Juu, en oikein huomannut, että oli kala kiinni. Ajattelin tuossa vaihtaa vähän paikkaa, niin siellä oli tällainen veijari. Hyvin pieni kiiski. No niin. Komia. Taas kun vähän vaihtoi reikää, niin sieltä rupesi napsumaan.
Kyllä mä taas koitin punasta, hopeaa ja viimeiseen vaihtoehtoon sit haksahti, että tähän metalliin. Jännä miten niinku vaihtelee toi morrin toimivuuskin. No niin, sieltä tulee taas. Alkaako syöntipiikki? Jaha. Sen kun paranee vaan. Jai, kun on komeet safkakalaa. Kai nyt sitäkin. On kyllä komea. Ei nyt tehdä uudestaan sitä. Tää on ottanut vähän damagea. Kyllä tässäkin reijässä niinku paljon kalaa näkyy tuolla holleilla, mutta noin se antoi. Kaksi ihan nättiä ruokagalloa. Joo, ei mitään. Jatketaan taas matkaa. Tehdään tuohon 10 metrin päähän uusi reikä. Tosta noin mä aloitin tosta spotista. Tästä mä aloitin. Mä otin tossa pienen lenkin. Aika pientä aluetta on tullut koko päivä kalastettua. Oi, nyt otti. Oho. Ei ollut niinkään iso, mutta oli aika pirteä. Tota samaa mitä nyt otettu, mutta sillä oli kyllä action. Vauhti. Ei odota nyt enää noita. Ja kun tässä olisi pientä syöntipiikkiä havaittavissa. Ja vähän nyt tuntuu, että kala aktivoitu. Siinä voi tulla se illan pieni ikkuna. Jos löytyisi se parempi. Taas tein uuden reijän, niin kala on niin hemmetisti taas alla, että huhhuh. Vesikasvili juttakin on, mutta se näkee kun tuolla välkehtii ja liikkuu noin, niin se meinaa, että siellä kalat suhailee. Näinkö se oli, että se antoi yhden vaan taas punaisella ja sitten joutuu vaihtamaan väriä. Kato, siellä oli kala. Perhana kun noita ei huomaa. Pitäis laittaa noi mitkä nää on nyt noi filmikärjet näihin kaikkiin. Se oli ottanut sen vaan, välillä ottaa sen vaan suuhun ja pysyy paikoillaan. Ja sitä on mahdoton tuntee huomata. Siellä, noni. Oho. Tuo perhana mitä pölliä. Tuntuu, että nämä isoimmat ottaa kaikista varovaisemmin. Siinä on komea ahve. Tänään on ollut kyllä tarkka tosta morrin väristä. Tää metallinen tai punainen. Nää on ollut kyllä todella toimivia tänään. Ja on käyttänyt vähän noita survareitakin. No niin. Morjesta päivää. Siinä on nätti ahven taas. Se on kyllä jännä miten 50-50 tää menee nyt. Et aloitin tässäkin reijästä tuolla oranssilla tai punaisella morrilla. Ei mitään tärppiä, sit vaihoin tähän metalliseen, boom, iski kiinni. Jossain reissä ei toimi toi metalli ja jossain ei toimi toi oranssi. Jännä. Noniin. Tarkastellaan tätä hienoa ahventa vähän myöhemmin. Nyt vaikutti, että syönti on todellakin päällä ja isot kalat aktiivisia. Nyt oli pakko pitää pilkki vedessä. Ai. Toi tuuli kyllä tekee tästä mormuskoinnista tosi vaikeet. Oi.
Ui! Herranen aika sentään, mitä ahventa. Sellaiset kaverit sieltä vielä. Hullu päivä tästä kehkeytyy. Molemmat about 35 senttisiä. Melkein puolen kilon jössiköitä. Ruokakalat kasassa. En mä tarvitse tän enempää saalista. Mä oon kyllä ihan täysin tyytyväinen, mutta heijaa. Kyllä tässä niinku selvä syöntipiikki vielä alkoi illalla sitten, että tos pitkin päivää ne napsutteli silloin tällöin. Mutta ei ollut sellaista kunnon syöntiä. Niitä sai etsiä sieltä yksi sieltä reiästä, yksi tuolta reiästä. Näin, mutta nyt alkoi selvä syönti kyllä tossa. Ja toi oli itse asiassa ton Kaisla-alueen niinku reunas, kun mä puhuin, mä kalastin tästä aika pientä länttiä, missä oli paljon vesikasvillisuutta. Niin toi viimeiset treenit, mitä mä tein, niin olisi ihan siinä ei enää näkynyt sitä vesikasvillisuutta kaiussa. Niin me alettiin olemaan sen ulkopuolella. Hentoja jotain pieniä kasvikaikuja näky. Mutta siitä napsu nää, eli en tiedä sit onko nää isommat päivystäjät ton kasvivyöhykkeen ympärillä. Mutta tai sitten, että ne vaan aktivoitaan ja ne rupes oikeesti liikkua ja metsästää. Mutta ihan hemmetin hieno lopetus tälle reissulle. Kiitos, että katsoitte videon. Muistakaa, että videolle tykkäys, jos piditte videosta, ja ottakaa mun kanava tilaukseen. Tulee jatkossakin paljon kalastusmatskua tänne kanavalle, niin pysytte messissä. Ei mitään, hei, kiitos paljon, että katsoit videon, ja nähdään taas seuraavassa. Mä lähden perkuun hommiin. Tossa vielä safkakalat, mitkä lähti messiin. En mä ois enempää tarvinnut, että täysin nappiin mennyt reissu kyllä. Siinä on paljon siitä 2, 4, 6, 8, 10, 12 nättiä kalaa. Isommat siinä puolen kilon hujakalla. Nam nam!